Mikä on tänä päivänä meidän suhteemme Jumalaan? Mikä on meidän suhteemme lähimmäisiin? Sitä myös Jeesukselta kysyi. Tämä on täällä Matteuksen evankeliumin 22 ja 34-39. Kysyi eräs lain oppinut. Ja sen kuullessaan kansa hämmästyi hänen oppiansa. Mutta kun variseukset kuulivat, että hän oli tukkinut Sarkeukselta suun, kokoontuivat he yhteen ja eräs heistä, joka oli lain oppinut, kysyi häneltä kiusaten: opettaja, mikä on suurin käsky laissa? Niin Jeesus sanoi hänelle: rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertainen on: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Siinä on meille jätetty tehtävä, meille uskoville, jotka olemme ymmärryksen saaneet. Rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseään. Mutta miten tämä päivän ihminen, mikä on tämän päivän ihmisen suhde Jumalaan? Tässäkin maassa, joka on kauas vieraantunut Jumalasta monin paikoin. Maanantaina tuossa paastorukouksessa oli sellainenkin ajatus, että mitä vanha testamentti puhuu tämän päivän uskoville. Täällä on yksi Jumalan sanan paikka. Se on muutaman kerran pysäyttänyt minut miettimään, puhuuko Jumala tämän päivän suomalaisille, meille ihmisille. Kun on synti saanut turmella ja on menty kauas Jumalan tahdosta. Tästä on täällä toinen aikakirja. 10:1-13. Tässä oli tilanne: Jumalan valittu kansa. Jumala heidät synnin tähden laittoi erilleen. Juudaa ja Israel. Mutta niin se on tänä päivänäkin jokaisen ihmisen kohdalla, että synti erottaa ihmisen Jumalasta. Voi miten se näemme tänä päivänä. Vielä vuosikymmeniä sitten, vaikkei ihminen ollut uskossa, niin suurelta osin hän kunnioitti kuitenkin Jumalaa. Ja tänään voidaan Jumalaa pilkata. Siinä näemme, kuinka Jumala on pitkämielinen ja suuri armossaan tätäkin maata kohtaan. Mutta tämä Jumalan sana paikka muutaman kerran minun todella pysäytti miettimään sitä, puhuuko se tämän päivän suomalaisille. Toinen aikakirja, 10:1-13. Rehabeam meni Sikemiin, sillä koko Israel oli tullut Sikemiin tekemään häntä kuninkaaksi. Kun Jeroboam Nebatin poika kuuli sen, hän oli Egyptissä, jonne oli paennut kuningas Salomoa, palasi Jeroboam Egyptistä ja he lähettivät kutsumaan hänet, niin Jeroboam ja koko Israel tuli saapuville ja he puhuivat Rehabeamille näin: sinun isäsi teki meidän ikemme raskaaksi, mutta huojenna sinä nyt se kova työ, jota isäsi teetti, ja se raskas ies, jonka hän pani meidän niskaamme, niin me palvelemme sinua. Hän vastasi heille: odottakaa 3 päivää ja tulkaa
Sitten takaisin minun tyköni ja kansa meni. Kuningas Rehabean neuvotteli vanhain kanssa, jotka olivat palvelleet hänen isänsä Salomoa, kun tämä vielä eli ja kysyi, kuinka te neuvotte vastaamaan tälle kansalle. He vastasivat hänelle ja sanoivat, jos sinä olet hyvä, tätä kansaa kohtaan olet armollinen heille ja puhut heille hyviä sanoja, niin he ovat sinun palvelijoitasi kaiken elinaikasi. Mutta hän hylkäsi tämän neuvon, jonka vanhat hänelle antoivat, ja neuvotteli nuorten miesten kanssa, jotka olivat kasvaneet hänen kanssaan, jotka palvelivat häntä. Hän kysyi heiltä, kuinka te neuvotte meitä vastaamaan tälle kansalle, joka on puhunut minulle sanoen, huojenna se ies, joka sinun isäsi on pannut meidän niskaan. Niin nuoret miehet, jotka olivat kasvaneet hänen kanssaan, vastasivat hänelle sanoen, sanon näin tälle kansalle, joka on puhunut sinulle sanoen. Sinun isäsi teki meidän ikemme raskaaksi, mutta huojenna sinä se meiltä. Sano heille näin, minun pikkusormeni on paksumpi kuin minun isäni lantio. Jos siis isäni on sälyttänyt teidän selkäänne raskaan taakan ikeen, raskaan ikeen, niin minä teen teidän ikenne vielä raskaammaksi. Jos isäni on kurittanut teitä raipoilla, niin minä kuritan teitä piikkiruoskilla. Niin Jeropeam ja koko kansa tuli Rehabamin tykö kolmantena päivänä. Niin kuin kuningas oli käskenyt sanoen, tulkaa takaisin minun tyköni kolmantena päivänä. Ja kuningas antoi heille kovan vastauksen, sillä kuningas Rehabean hylkäsi vanhainen. Jotakin se puhuu ainakin tämän ajan ihmisistä. Ihmisen täyttää ahneus, vallanhimo. Se ei aina tarkoita miljoonaomaisuutta eikä myöskään suurta valtaa. Ollaan herkkiä alistamaan. Kun on hyljätty Jumala, niin aina sen tilalle tulee joku toinen. Meissä ei asu kuin kaksi henkeä, ja joka lähtee Jumalasta tai sielun viholliselta. Mutta me emme ole toivottamassa tilanteessa, sillä meidän keskellä on rakastava Jumala, joka pystyy kääntämään ihmiskohtaloita niin koko kansan kuin yksilönkin. Hän kysyy, tahdotteko nöyrtyä hänen kätensä alle. Hän ei tee sitä tämän ajallisen elämän tähden, vaan hän tekee ainoastaan sen iankaikkisuus sielujen tähden. Tästä on asiasta täällä toinen aikakirja 6.28. Ja 30. Jos maahan tulee nälän hätä, rutto, jos tulee nokitähkä ja viljan ruoste, jos tulevat heinäsirkat ja tuhojasirkat, jos sen viholliset ahdistavat sitä maassa, jossa sen portit ovat, jos tulee mikä tahansa vitsaus tai vaiva. Ja jos silloin joku ihminen, kuka hyvänsä, tai koko kansa, koko sinun kansasi Israel, rukoilee ja anoo armoa, kun he kukin tuntevat vitsauksen ja tuskan, joka on kohdannut heitä ja ojentavat kätensä tähän temppeliin päin. Niin kuule silloin taivaasta asun paikastesi, anna anteeksi ja anna jokaiselle aivan hänen tekojensa mukaan, koska sinä tunnet hänen sydämensä, sillä sinä yksin tunnet ihmislasten sydämen. Jumala tuntee meidän sydämet. Toivottavasti meidän sydämemme on kääntyneenä Jumalan puoleen. Tässä on semmoinen suuri lohdutus. Puhutaan kansakunnan kääntymisestä, mutta yhtä voimallinen Jumala on vastaamaan yhden ihmisen kääntymykseen hänen puoleensa, kun se tulee puhtaasti sydämeen.
eikä se tule oman pelastumisen tähden, vaan koko kansan. Siinä on tänä päivänä meidän turvamme. Siinä on meidän toivomme. Siinä on meidän keskellä on Jumala, joka tahtoo muuttaa. Sitten mennään vähän eteenpäin ja vähän toiseen asiaan. Me uskovina odotamme Jumalalta ihmeitä. Ehkä sitä itsekin odottaa tavallaan. Ja kiitos Ailan kohdalla on saatu siihen vastaan. Niin monta kertaa se on todella sitä terveyttä. Mutta niin kuin terveys, Jumala tahtoo sen antaa meille. Mutta uskon siihen, että kaikki se, on se sitten Jumalan ihme, terveyttä tai mitä tahansa, siihen kätkeytyy aina Jumalan löytäminen, nöyrtyminen Jumalan edessä, pelastussuunnitelma. Ihmisen kulkeminen Jumalan yhteydessä iankaikkisuuteen. Kaikki ne ihmeet, kaikki ne on vain sitä varten, että ihminen saisi periä iankaikkisuuden Jumalan luona. Kaikki muu jää tänne, kaikki mitä me rakennamme, mitä me teemme. Meillä ei ole mitään muuta vietävää Jumalalle ja taivaaseen kuin ne sielut, jotka olemme saaneet johdattaa hänen yhteyteensä. Jumalan sana ilmestyskirjassa puhuu taivaassa ei enää ole kipua, tuskaa, ei tyyneleitä. Vaikka tiedämme, että Jumala parantaa, mutta tämä jollakin tavalla silti puhuu, että kyllä niitä saattaa kipua ja tuskaa vielä uskovankin elämässä olla, mutta Jumala kuitenkin ennen kaikkea tahtoo sielun pelastaa. Terve sielu terveessä ruumiissa ei varmaankaan ole Raamatussa, mutta sitä se saa olla. Ihmeiden kautta eteenpäin ja minua on monta kertaa puhuttanut tämä, puhutellut Eliaan, Jumalan profeetan elämä. Luetaan siitä muutamasta kohtaa. Ensimmäinen kuningasten kirja 18.41. ja 45. Tämä on tilanne, jossa Elia, Jumalan kautta sai suuren voiton pimeyden valloista. Hän sai voiton Baalin papeista. Mutta tässä kun lukee eteenpäin Eliaankin elämää, hän ei jäänyt siihen iloitsemaan niistä ihmeistä. Hän haluaisi katsoa eteenpäin. Ensimmäinen kuningaskirja 18.41 ja 45. Ja Elia sanoi Ahabille, nouse, syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu. Sitähän me odotamme. Jumalan sateiden tulemista meidän ei aina tarvitse odottaa ihmeitä. Mutta tahdomme kuitenkin odottaa Jumalan sateita, hengen sateita tämänkin seurakunnan ylle, tämän paikkakunnan ylle. Mutta maltammeko me odottaa niin kuin Elia. Niin Ahab nousi syömään ja juomaan, mutta Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polviensa väliin. Ja hän sanoi palvelijallensa, nouse ja katso merelle päin. Tämä nousi ja katsoi,
mutta sanoi, ei näy mitään. Hän sanoi, mene takaisin, näin 7 kertaa. 7:llä kerralla palvelija sanoi, katso pieni pilvi miehen kämmenen kokoinen, nousee merestä. Niin Elia sanoi, nouse ja sano hänelle, valjasta ja lähde alas, ettei sade sinua pidättele. Ja tuossa tuokiossa taivas kävi mustaksi pilvistä ja myrskytuulesta ja tuli ankara sade. Elia rukoili. Elia odotti. Me tiedämme, että Jumalan sateet tulevat, jos me olemme valmiita uhraamaan elämäämme siihen. Se on aina luopumista jostain, mutta se on, sen voittona on sielujen pelastus. Meidät on asetettu, jotka täällä asumme, niin tälle paikalle, jotka muualla sille paikalle, julistamaan Jumalan evankeliumia. Se lähtee rukouksesta, se lähtee paastosta, se lähtee luovuttamista. Mutta siinä on ilo, kun saa nähdä, kun ihmiset tulevat tuntemaan elävän Jumalan. Mutta sitten kun saamme nähdä niitä voittoja, tiedämme sen, että myös sielun vihollinen on hereillä. Me olemme vajavaisia. Tulee tunteita, voi tulla pelkoja, mutta silti Jumala meitä käyttää. Tässä mennään ensimmäisen kuningasten kirjan 19. lukuun. Mutta kun Ahab kertoi Iisabelille kaiken, mitä Elia oli tehnyt, ja kuinka hän oli tappanut miekalla kaikki profeetat, lähetti Iisabel sanansaattajan Elian luo ja käski sanoa, Jumalat rangaiskoot minua nyt ja vasta, jollen minä huomenna tähän aikaan tee sinulle samaa, mikä jokaiselle näistä on tehty. Kun tämä näki sen, nousi hän ja lähti matkaan pelastaakseen henkensä ja tuli Persepaan, joka on Juudaan aluetta. Sinne hän jätti palvelijansa, mutta meni itse erämaahan päivämatkan päähän. Hän tuli ja istuutui Kinsesteri pensaan juureen, ja hän toivotti itsellensä kuolemaa ja sanoi, jo riittää Herra, ota minun henkeni, sillä minä en ole isiäni parempi. Kyllä Jumala ymmärti Eliaakin, vaikka hän oli niin paljon Jumalalta saanut. Mutta hän, niin kuin tässä mennään vähän eteenpäin, niin kehoittaa Eliaa syömään. Jumalan sana, ravinto myös meille. Tässä 5-8. Ja hän paneutui maata ja nukkui Kinsesteri pensaan juurelle, mutta katso. Enkeli kosketti häntä ja sanoi hänelle, nouse ja syö. Ja kun hän katsahti, niin katso, hänen päänsä pohjissa oli kuumennetulla kivillä paistettu kaltiainen ja vesiaste. Niin hän söi ja joi, paneutui jälleen maata. Mutta Herran enkeli kosketti häntä vielä toisen kerran ja sanoi, nouse ja syö, sillä muutoin käy matka sinulle liian pitkäksi. Niin hän nousi ja söi ja joi, ja hän kulki sen ruuan voimalla 40 päivää ja 40 yötä Jumalan vuorelle Horebille. Jumala on luvannut meille ravinnon. Ravinnon, joka riittää perille asti, kun me ravitsemme itseämme Jumalan sanalla ja tahdomme tehdä sen, minkä meiltä pyytää. Sitten näin uutta vuotta odotellessa ja uuteen vuoteen kääntyessä uuden vuoden lupaus.
No ehkä jotkut niitä tekevät, lupaavat itselleen, eikä toisille. Mutta tärkeintä, jos me uskallamme luvata Jumalalle. Mutta kun me Jumalalle lupaamme, meidän täytyy myös Jumalan edessä vastata. Se vaatii rohkeutta. Mutta kun Jumala on luvannut antaa kaiken voiman. Luen tästä vielä lopuksi tämän lupauksen, jota Jumala meiltä pyytää. Se on Jesajan kirja 6, 1-8. Tässä on profeetan kutsuminen. Jos meitä ei kutsuta profeetoiksi, Jumala ei kutsu, mutta jokaisenhan meitä kutsuu työhönsä. Kuningas Ussian kuolin vuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Ja serahvit seisoivat hänen ympärillään, kullakin oli 6 siipeä. Kahdella he peittivät kasvonsa, kahdella he peittivät jalkansa. Ne kahdella he lensivät, ja he huusivat toinen toisillensa ja sanoivat, pyhä, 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 Herra Sebaot. Kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa, ja kynnyksen perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä, ja huone täyttyi savulla. Niin minä sanoin, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaot. Silloin lensi minun luokseni yksi serafeista, kädessään hehkuva kivi, joka hänellä oli jonka hän oli pihdeillä ottanut alttarilta, ja kosketti sillä minun suutani sanoen, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu. Ja minä kuulin Herran äänen sanovan, kenenkä minä lähetän. Kuka menee meidän puolestamme, minä sanoin, katso, tässä olen, lähetä minut. Siinä todella profeettakin tunsi heikkoutta, tunsi syntisuutta, vajavaisuutta. Mutta Jumala tahtoo meidät jokaisen puhdistaa työhönsä. Ja hän myös antaa kaiken valtuuden, voiman, kaiken mitä me tarvitsemme. Se on Jumalan pyhä henki, joka täyttää meidän tarpeemme. Kyllä se rohkeutta vaatii sanoa, lähetä minut. Mutta kun me tiedämme, minkä tähden hän kutsuu niiden tähden, jotka kulkevat tänä päivänä vieraalla Jumalalle. Kohti ihan kaikista kadotusta tuskaa. Me saamme olla, jos niin tahdomme, kääntämässä heidän tietään Jumalan yhteyteen, tuohon saman yhteyteen, johon itse olemme kerran eräänä päivänä saaneet hänen armostaan tulla. Rohkeasti Jumalan kanssa uuteen vuoteen. Aamen. Sellaisia ajatuksia.